Guys, welcome back to the platform. Welcome to today's video. So, Loz, in today's video, we are heading to the Finland. I know you're going to enjoy this. Don't forget to subscribe to the channel, like the video, share it. I have a playlist about Finland comedy. You're going to laugh so well, okay? All right, let's go. Moi, tässä on taas Erotix. Tosi kiva nähdä teitä kaikkia. Me ollaan tänään lähdetty ulos. Ihan tänne, missä erotiikka kukoistaa meidän kaikkien tavallisten ihmisten elämässä ja arkipäivässä. Tulkaa mukaan ja koittakaa kestää. Nyt nimittäin mennään ihan oikeeseen sex shopiin. No nyt me ollaan sisällä ihan oikeassa eroottisessa kaupassa. Vitsi, mä kohta kuolin. Meillä on täällä jomppa, joka on myyjä, omistaja, moi. Kuinka teillä kauppa käy? Ai ku ihana kuulla. Entäs teidän tuotevalikoima? Haluatteko te jotenkin laajentaa sitä tiettyyn suuntaan? Ahaa, entäs jompa tulevaisuus? Mitä sä odotat itseltäsi ja tältä koko sun jutultas noin tulevaisuudessa? En mä tiedä. Kiitti hirveästi ja aktiivisuudesta ja mukanaolosta. Tulkaas vielä katsoa, täällä on ihan tavallinen asiakas, niin kuin kuka tahansa meistä, moi. Voisitko sä kertoa erotikselle nyt, mitä sä täältä haet? Vähän kaikenlaista. Aijaa. No kuule, luulet sä, että sä tästä liikkeestä löydät sitä sun kaikenlaista juttua? Joo. Ihana, kiitti sulle rohkeudesta ja hyvää jatkoa tässä erotiikan vapaassa, ihanassa maailmassa. Me siirrytään nyt tonne puhelin seksipalvelun puolelle, sieltä tapahtuu tosi kunnioitettu. Nyt me tutustutaan neuvolaan seksipuhelimeen. Tää on in juttu, täällä on töissä ihana ja avoin ihminen Marjatta, moi. Moi. Millaista tää sun työ on? Ihan kivaa. Nyt puhelin soi, kuunnellaan tarkkaan. Seksipuhelin Marjatta. Kyllä. Valmiina. Ottaa slipoverin pois. Ottaa sukat pois. Ottaa housut pois. Olkaa hyvä. Kiitos. Kiitos Marjatta sulle tästä. Hei, juttutuokiosta. Nyt me siirrytään suomalaisen eroottisen elokuvan pariin. Koittakaa pysyä mukana. Tosi ankeeta, kun joutuu jatkuvasti vaan siivoa. Sisään. Moi. Moi. Sä täällä vaan siivoilet. Niin. Väsyttääkö sua? Vähän. Mä toin sulle apuvälineen. Se on ihanan näköinen. Mennäänkö siivoamaan makuuhuonetta? Siivotaan täällä. Joo. Hei, nyt erotiks on menossa tosi kuumaks, koittakaa kestää. Meillä on täällä ihan oikee viuhahtelija Arne. Moi. Viuhahtelet sä usein? Kyllä. Millaista hommaa se on? Ihan hienoa. Kiitti Arne rohkeudesta tosi paljon. Hei kaikki katsojat, koittakaa kestää. Lopullinen kliimaksi on se, että me näytetään teille ihan kaikki. Oh my god, this is just so funny, okay? I don't know how to come up with your comedy, but it's just so hilarious. Like, what is this? The lady that is doing the phone call. How did that turn you on? Seriously. I hope you enjoyed this comedy. Let me know your thoughts in the comment section. And I'll see you all in my next one, okay? Bye, guys.